Joo, morjesta vaan kaikille Shanttimensi täällä. Tervetuloa takaisin Uncharted 2 Among Thiesin läpipeluuseen. Ja tää on osa 9. Ja tällä kertaa me jatketaan nyt tästä, kun me viimeksi, miten ratkaistiin ainakin joku melko vaikea puzzle ainakin aluksi, mutta nyt mä en jaksa, mä enempää muista, vaikka äsken pelasin ton kohan, mutta unohan äkkiä asioita, mutta tuonne seuraavaksi. Salainen sisäänkäynti odottaa. Pitemmittä puheittoja. Oliko tuo joku... Ei kun nuo on noita. Noita hemmoja. Mä katsoin ehkä, että onko tuo joku mörssäri jätkä, niin ei ollutkaan, kun ne oli noita vuohidemoneita. Pitää kiirettä. Elena, you there? Yeah, I'm over here, I can see you. What the hell are those guys doing? Looks like they're pulling the statues down, trying to find that secret entrance. Yeah, well, the geniuses are right on top of it. Well, here goes nothing. Okay, I'm ready when you are. Let's go! No niin. Mä yritän ehkä tehdä jotain ninja-liikkeitä tässä. Tuo varmaan näkee, mutta ei näkää. Ja... Okei, tuokin näkee, mutta jos mä... Äkkiä käänny ennen kuin tuo lähtee. Nyt! Pajaa, karate chop! Nyt. Perhana, se ehti sanoa, se ehti puhua. Se ehti puhua. No, mikä pienistä. Oh, homie, shit! Ei, niillä on tuo tykki. Ottakaa siitä. Hei, tuolla on Elina. Mennäisin ampua ja... Don't be a hero, man! Hei, kun minä... mistä se on? Tuolla. Ai että, kun mä näen. Perhana, kun tuo aurinko pitää paistaa just tohon kohtaan. Yes, pommipudotuksen mestari. Haha. Kuku! You're dead. What are you saying, man? You're dead. I'm not. Au, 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 au. Eikä täällä enempää panoksia. Ribi. No mä otan M4. Sitten kun ei oo panoksia. Otetaanko dessu? Eiku hetkona ei tullut dessu. No etkö nää pääse seinään pitkin? Halleluja! Se ei samoin tästä. Come on. Hemmeti aurinko, ei nytte. Noniin. Sänä voi poitsi. Juokse ja ammu. I don't think so. Come on! Come on, baby, baby, goodbye! Uppercut! Uppercut! Okei, siellä on Elina. Siellä! Apua, liikaa! En ole kuollut. Oh-oh. Oota, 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 oota.
Ja nyt vois mennä. Hei hei! Äkkiä suojaa! Käännä se nopeammin! Perhana, kun miten ne saa mut noin helposti ja minä se on niinku melkein ikinä tota tapettu. Nyt on vähän kusetuksen maku. Kiipe nopeammin neit. Mistä? Huh. Hyvä. Miks tän pitää itse kääntyä tonne? Jai, jos sä nuppit. No niin, se kuoli sinne. Et ole tosissas. Okei, se ampuu varmaan tuolta päin. Mulla ei taida riittää nytten tän aseen käännettävyys voi. Hei! Voisitteko olla rauhassa! Ei ne saa mut just, noni, rip. Ei tossa oo suojapaikkaa. Tuo snaipannu mut kumminkin tosta alhaalta. Pitään taas ylös ja otetaan tämä. Älkää heitäkö niitä granaatteja oikeesti, mä ärsytän jo nuo granaatit. Oi, hieno ninja pyörähdys. Oliko ne siinä? Ah, siinäkö sitä ollaan? Apua! Onko mukavalla ihmisten yläpuolella? Niin. Mistä ne tulee? Okei, ne ei tiedä vielä, että mä oon tässä. Hei! Oh, headbutt! Mitä ton pää alkoi tekemään? Se yhtäkkiä niinku tärisi jo. It's over 9000! Hyvä Ellina, nähä opit. Niin, mutta meidän piti tänne mennä. Oliko se tämä se? Wait, so where's the secret entrance? No, siinä. ESS pitäis olla. It's right here. This is it. I knew it. Ei ku vaan. Pyörittämään. Here, help me push. Okay. Niin, aukastaa salainen sisäänkäynti. Mistä se edes aukeaa? Put your back into it. Nalkapelinalkuti. Nate. Oh, would you look at that? Hidden right in plain sight. Come on. This way. Way down over here. Toi, no niin, hyvä. Päästään melkein äkkiä tonne salaiselle sisäänkäynnille. Oh no. Siinä paha, missä mä oon. Ainakin ne hoitaa niinku suurimman osan noista vartijoista. Kyllä huomasin, mutta mihin me mennään? Tuonne. Hyppänneet. Tänne ei päästä tonne, ei kun päästäkään. Kokkela ovea. Ei. Hyvä, kun pelintekijät tehnyt tämmösiä paikkoja, mihin
mihin voisi mennä, mutta ei pääse. Mitä turhaa kiivetä. Get down. Näitä on nähdä vielä. Tai sitten ne näki. Ottakaa sitä toinen. Ihan kaiken varalta piti antaa toinen tehdä. Teette niin hyvää työtä mun tappamisessa, että pitää vähän palkita teitä. Hieno pyörähdys kuin balleriina. Alright. Alright, man. Kukistettu 830. Huhhuh. Aika paljon ollaan jo kukiseltu vihollisia täällä. Hyvä, kun mä en kysy, oliko se viime jaksosta. Olisi hyvä nähdä, että montako sotilasta on menettänyt tässä tämän aikana, kun ne yrittää mua tappaa, niin jotenka melkein 1000 sotilasta. Siis on pikku juttuhan se nyt vaan on. Terve! Ei! Se oli liian lähellä, en mä pysty ampumaan sitä. Have some of this. No mitä? Miten tuo et tehnyt mitään tämän? Ahaa, näitä oli kaksi. Sä et pysty torjumaan joka suunnasta. Vieläkin on niitä. Siinähän ne on. Terve. Et osu. Hei, mulla on kiire. Voisit sä nyt vähän väistää. Au. Se kuoli sinne. Mutta vielä tuo jätkä. No niin, kuolihan sekin. Siinä pitäisi olla kaikki täältä alueelta. Kiivetään sitten vaan. Joo, todellakin kiitos. Toivottavasti ei ole mitään ikävää, varmasti joo. Tää näyttää vähän liian helpolta. Mutta, no. Let's go! Äkkiä! Ennen kuin ne mennään. Täällä on vähän porukkaa pinossa. Okei, me ollaan vielä kuivilla. Tänne vie meidän tiemme seikkailuun. Ansas kakkosen viimeiselle seikkailulle, mutta jatkamme sitten seuraavasta. No niin. Mikä? Sä oot siinä jo. No niin, Shambhala. Here we go. Here it is, Elena. Palkinto avattu. Luku 24. Tie Shambhalaan. Don't see it. Neither do I. If I have to climb another wall. Keep looking around. There has to be a clue somewhere. Are you sure this is it? It has to be. We're missing something. No vähän tönkky sinä, kun ei ole kutskene ja ne itekseen sitten puhuu, niin se on vähän... Tuo sue ei niinku liiku sillä. Ehkä meidän pitää ylöspäin nää kääntää. Katota. Tajut päinvastaisesti alaspäin. Testaanpa. No tää on kyllä paljon järkevämpi tapa laittaa ne alaspäin kuin ylöspäin. Näitä on 4. That's it. What? Watch. Nytkö me sytytetään se? Sillä pihkalla. Now, dude, just stay behind me.
Drop the gun. Do it! Stay back! Shit. I should have killed you myself when I had the chance. Not a mistake I will make twice. Back off! Oh, pull the trigger, little one. See how long you live. Now, you will open the passage to Shambhala. Go to hell. Are you a student of history, Mr. Drake? I've read a book or two. Genghis Khan, Hitler, Stalin, Pol Pot, they were all great men. But do you know why they prevailed? I'm sure you're gonna tell us. Because they had the will to do what other men would not. Compassion is the enemy. Mercy defeats us. Now, unless you wish to test me still further, you will drop your weapons! Do it. Kick them away. So, you have tested my will. Now it is my turn to test yours. Killing us won't get you anywhere. Well, killing him, yes. But you? You hurt her. You get nothing from me. Well, then it appears we are at a stalemate. Unless I add another pawn to the board. Bring her in! Shit. Get your hands off me. Now, one we will use as a lesson, and the other we will use as incentive to cooperate. You choose. This is bullshit, Nate. Yeah, don't play into his game. You want my help, you let them go. This is not a negotiation! Who would you sacrifice, and who would you save? What, this one? You want to save this one? Or maybe this one? You know what? Enough of this shit. All right, quit the theatrics. I'll do what you want. Calm down. You, asswipe. Give me your lighter. What is this? How should I know? Find a way across and fix it! And take him with you. Maybe this time it will get done right. Oh, and Mr. Drake. Don't try anything clever. To you. Backstabbing son of a bitch. No niin. Taas tässä tilanteessa sun saakkeni selkään pukkutien kanssa. Täällä taas kiipelemässä. Try to keep up. I'm keeping up. I'm letting you go first. No. Saatiin avattua tie, olemme olemme menossa kohti Shambhalaa. Hold on. Wait for me.
Daddy's got a gun. I can't believe Lazarevich hasn't killed you yet. Give me a boost, buddy. There we go. No. Oh, look out. It's a stone's throw. Hey! Sorry. Ja taas joku laatikon muotoinen kivilohkare tällä kertaa. Tämmönen. Mitä se just oli tommonen neljä? Muuten, no niin. What's wrong, mate? You don't trust me. Oh! See? You should have more faith in me, chump. There you go, sweetheart. Joskus... Get ahead of me. Go on. Joskus mua vähän ärsyttää juuri semmoiset pelit, missä niinku on semmoinen, että semmoisia tilanteita päähahmo mukaan kuolee, mutta ei kuole. Sillä se on niinku melkeinpä ilmiselvä, että ikinä päähahmo pelissä ei kuole. Se on aina sille, että se ei ikinä kuole, vaan se selviää, että siinä ei mitään semmoista jännää, että jos joku oikeasti kuolisi. Mutta jossakin taisi olla sille, jossakin pelissä taisi olla sille, että päähahmo kuolee. No. Siirretään tuo silmä lohkare mikäli. Okay, teamwork. Just like the good old days, eh? Tai sitten juuri tämmönen perus, että kumpi voittaa hyvä vai paha. No tietenkin aina se hyvä voittaa. Se on myös vähän ärsyttävää, kun tietää mitä että no ei tiedä mitä tapahtuu, mutta tietää, että kumpi voittaa. Se on aina niin. Se on aina hyvin ärsyttävää. How did they get that cart there? Cares, we just have to get up high. It's like Stone Edge, isn't it? No niin, tuu nyt sieltä papparainen. No niin. Tämähän on kuin alku tilanteessakin. Oltiin sitten menossa sinne museoon, niin sinun kanssa sitten hypittiin viemäreissä. Nyt me täällä jossain muinaisessa temppelissä mennään. Oliko tämä osa 9? Tämä taisi olla osa 9. Taitaa tulla osa 10, 11, 12 jopa tästä. En osaa sanoa. Eikö sulla nyt se isompi eko? Aare! Minä näen aarteen. Minä näen kimalluksen. Sama sen tai jotakin joku kalakoru. Minä menen ekana. No niin, tuu auttamaan. Come help me. All right, let's open it up. Like say, behind the door is another door. Okay. So what do you have to do? What do we have to do? Just wait here. As usual, I'll take care of everything. Would you? Wait. What? Those symbols. I know those symbols. Kysy. Tarkoitko näitä symboleja, jos tarkoit, niin mitä mun pitää tehdä? Meidän nuhaakin olla tässä samalla. Katsotaan, mitä nää tekee. No ei näitä kyllä mitään. Ainakaan vielä. Pystykö näitä pyörittämään? Okei. No niin, katsotaanpa. Ekaan tulee niinku tommonen... Tommonen kuvio. Mennäänpä... Sitä täällä juuri tämä. Näin. Ei ollut... Ei ainakaan tuo. Se oli tämä. Sitten oli tommonen kuvio. Se on hyvin ärsyttää, kun nenä rupeaa vaan vuotaa kesken kaikessa. Ei ollut tuo ainakaan. Oliko se tämä? Tsekataan vielä. Joo, tuo ja sitten tommonen viikatteen näköinen juttu tossa. Ja se oli tämä. Joo, tuo sitten seuraava. Tässä on nää hetkonen. Mä tein just päin vasta. Eiku hetkonen, teinkö mä? Mä tein... Mä tein just nää päin vasta. Nytkö tähän tulee tää viikatehömppä?
kun mä teen väärin, kun tossa näkyy tuo symboli tuossa alalla, että kumpaan tää kuuluu, tuo näyttää käärmeltä, ainakin tuo kuvia. Mutta mietitään sitä viikatekuvia, joka on nyt seuraava. Noin. Sitten. Hei. Anna mun kääntä, niin mä voin katsoa tosta mallia. Se taisi olla tämä. Vai oliko? Oli tuo ja sitten vielä tuommoinen. Käännä. Ja se oli tässä. Niinkö? Köhkö. Kyllä. Ja sitten nämä. Pitikin tähän ne päinvastaisesta järjestyksestä. Olisi pitänyt vaan katsoa nuo kuviot tosta. Tähän tulee tommonen niinku kengän näköinen juttu. Muistutaan ainakin kenkä. Pyöritä sylinterä. No no shit, Sherlock. Tuossa on kenkä. Sitten tommonen jännä juttu. Käännetään vaikka tänne päin. Ja se taisi olla tuo. Viimeinen. Sitten on tuommoinen käärme. Ja se tulee nytten. Sano vielä, että pitää laittaa jotenkin oikeaan järjestyksenkin vielä. Et oo tosissas. Menikö ne nyt oikein tässä? Joo. Jos mun pitää kääntää nää toisinpäin. Jos kyse on siitä, niin voi Jeesus, tää on tarkkaa kyllä. Sillä mistä minä voin tietää, miten nämä käännettää oikein päin. Eli taas se kenkä, joka on nytten tässä. Noin. Keskimmäistä ei ikinä tarvitse pyörittää, koska se on keskellä. Tähän tulee tuo. Noin, ja sitten vielä se viikate juttu siihen. Ja joka tulee nyt. Sano, että se oli siinä. Please. Vai? Täh, oliko ne sitten oikein? Ei mene sinä nyt hyyteesit. Pyöritä sylintereitä. Siis pitääkö ne laittaa jossain erilaisessa järjestyksessä, miten nämä pitää laittaa? Onko näillä jotta joku oma järjestys? Noista pitäisi tulla suusta sitten vettä, kun ne... Tai no, niistä tulee, mutta enemmän vettä kylläkin. No käännetään uudestaan. Nyt mä ihan tajun, tää näytti yksinkertaisesti, mutta tää on vielä vähän vaikeampi. Juos vähän. Coca-Colaa. Käännä sylinteriä oikeat symbolit esiin. No sitä mä teen koko ajan. En mä muuta oo tehnykään. Vai onko nää väärät symbolit? Ja. Se oli vaan noista kiinni. Mm.
Ei tullut vielä semmoista pakollista tarvetta leikata näitä kohtia. Ei taas näitä. Mä jaksan teitä. Jaiks. Lin, mä ammun sua vaikka. Jaiks. Oho, sehän syöksy yhtäkkiä vaan. Kolmio, neljä. Hei, vaiti, voisko tulla niitä apujoukkoja vaikka? Et heitä sitä. Pystyykö se heittämään tätä? Ei varmaan. Ei pysty. Ai että. Kuolkaa! Saadaanko me viimeinkin tapettua nää, vai? Vaiko? Taas sitä mentiin. Kolmio, neljä. Ja turpaan. Haha! Halleluja! Ei nytte, miks pitää nenä vuota nytte? Mulla on vähän kiire. To frighten trespassers. Yeah? Well, it's bloody effective! Zarvich, done what you asked. Let them go. Always bargaining. But you have played your last hand. And lost. Looks like it's the end of the road, mate. No. Not yet. I want him to see Shambhala. And die knowing that I have taken it from him. Open the gate! You have been a thorn in my side for far too long. On your knees. Hey, Zorin, we had a deal. I do not suffer traitors. Oh, right, so I suppose you know exactly how to find the stone then, won't be needing me. Thanks. On your knees! What is this? Fire, you fools! Okei, mä lopetan tämän just tähän, sillä mulla on nenää vuotaa koko ajan. Meinaankohan nuhaa tulla, mutta me jatketaan ensi kerralla sitten täällä Shambhalan kadonneessa kaupungissa. Ja
täällä on kaos pystyssä, sillä nämä, mitkä alkuasukkaat lieneekä nyt alkavat tulla kimppumme, ja ollaan Elinen ja Chloen kanssa menossa sitten Shambhalan kaupunkiin kohti. Mutta ettekä tykkää, jos pidätte videosta, ja kommentoikin, jos oli asiaa, kanavatilauksia, jos pidätte videosta. Me nähdään ensi kerralla, tyypit. Se olitte myös täällä, me nähdään sitten. Se on moro.